Mua väsyttää. Saanko mä jäädä nukkumaan? Narkosissa nukkuja valtakuntaa. Herätäkseen narkosi krapulaan. Trying to save me. It's alright. I wasn't gonna thank you. I'm just gonna tell you. You really suck at this. We're doing our best. That's sort of my point. Oon just lähes ulos. Meen Safinskiin vastaan nyt ja sitten me mennään vissiin shoppailemaan tai jotain, kattelee ainakin jotain Halloween-juttuja. Toivottavasti mä en jäädy, kun mä en oikein noita talvivaatteet tykkää pitää, niin mä nyt ainakin yritin. Vähän lämpimämpi. Moi. Mikä tää Halloween-juttu ehkä? Ei vaan oikein löydy. Paskakao. Juot kynnet. Bye bitch. Nyt me löydettiin mitä me tarvittiin. Kiitos minun. Niinpä kiitos Enni, vittu mä rakastan sun jumalauta. Finski ei ois tiennyt, että mistä noita ois saanut, niin minä tiesin. Jee! Nyt me mennään vissiin kierteellä kaupunkiin ja silleen. Älkää ostako tätä uuripunalta paskaa. Niin Enni, mikä oli? Hyvä elämä. Onko se lukku? You look so cool. Tää menee aina tähän, kun me käydään kaupoilla, niin me ollaan miesten vessassa. Jep, miesten osastolla. Tähän tää taas meni. Tähän tää aina meni. Kuule, rankka päivä on. Tässä on taimikin. Sitten me hiireltiin. Koska pöytä, onko se kallista? Tää ei vissiin niinku ihan kunnossa tää pöytä. Mikä sun mielestä huomisen suuntaan mennään? Ollaan aloitellaan jossain, minne mistä mennään? Missä? Aloitellaan huomenna illalla, minne me sitten mennään? En mä tiedä. Huomenna lauantai, joten Dublin on ihan vitu kuiva.
tyyli Amarillo muki. Chicago. Cherry. Amarillosta on kallista. Niin. Vitun random. Älä. Me pelattiin äsken alias niinku ihan vitusti väärillä säännöillä. Mitä helvettiä? Mikäs? Nytkö on näköinen? Mun lempiväri. Punainen. Musta. Pidä ne. Joo. Mä en edes aloittanut mitä sanoa. Ei pirteä vaan. Väsynyt. Unelias. Mut mikä se niinku on? Mikä se on? Se on oikein se minkä sanoit, mut se niinku muuttaa sitä muotoa. Väsymys. Sellainen, jos ajattelet niinku ihan tosi isoja, niin mikä sä oot? Unelmoja. Ei. Sellainen niinku... Okei, kaikki käy, siis tää on paikka missä opiskellaan. Koulu. Ja aina kun välitunti loppuu, mikä soi? Kello. Joo, mutta yhdistä missä me opiskellaan, niin sitten se... Koulukello. Joo. Mikä se oli? Vanhoissa leffoissa oli aina, että kun halutaan jonkun räjähtävän, niin laitetaan se asia jonnekin ja sitten siinä on se pitkä nauha, mikä sytytetään. Vittu mä sanoin. Mikä se on? Sytytysnauha. Joo vittu, joo mä sanoin. Joo, meni joo. Mikä tänne? Sä et tiedä sitä. Peli, iso kenttä, siinä on keskellä verkko. Lentopallo. Ei, heitetään näin sitten. Tydyn. Sulkapallo. Ei, se toinen. Tennis. Just, no niin. Tervetuloa Tosi TV:seen. Hitto, tuolla on kylmä. Nyt saatiin Halloween-jutut ostettua ja käytiin oluella ja pelattiin aliasta ja juteltiin. Tiedätkö sen tunteen, kun sulla on niinku tosi tylsää, mut sit niinku sä haluisit vielä tehdä jotain. Niinku illalla tarkoitan. Nyt kello on esim. Vasta 7, niin en mä halua käydä nukkumaan. Mut sitten ei oo mitään tekemistä. Mä en tiedä mitä mä tekisin. Ja mun tietokonehan on siis niinku silleen, se näyttö on ihan paskana. Ei siitä pinnalta, vaan sieltä sisältä silleen, että se on silleen ihan randomisti sellaisia mustia kohtia täynnä. Niin mä saan nyt joulun vissiin uuden tietokoneen, mutta mun pitäisi pärjätä sillä vielä. Mut niin kun mä halusin katsoa kahdesti leffoja, mut kun enhän mä nyt vittu näe siitä mitään, niin mun pitäisi nyt ostaa se johto, että mä saan niinku telkkariin kuvan. Tai niinku, niin. En nyt osaa selittää mitenkään hienosti, mut niin. Mun pitää vaan tyytyä puhelimen näyttöön, että mä voin katsoa leffoja. Sitten se on kun lähtee sängystä tai jostain, niin tää on heti seuraamassa sinua. Tchau,
Sanel, menisitkö nyt pois siitä pöydältä? Ei ole minun olivit. Ei oo sun. Tässä on nyt mun iltapalaa, salaattia ja papuja. Siis mä oon ihan hullu nykyään papuihin. Rakastan.